Tämän rinnalla Bermudan kolmio on kuin lasten allas. Sanotaan, että täällä valtameri liekehtii. Perillä ollaan. Halusit, että tuon sinut tänne. Kysymys kuuluu. Miksi? Etsin erästä autoa. Se on McMissile! Kun tehtävä on näin vaarallinen. Tuolla se on! Maailman paras vakooja. Läheltä liippasi. Turvautuu voittajatiimin apuun. Toivotaan onnea! Näytä niille kammu! Salama McQueen, tervetuloa VGP-sarjaan! En olekaan ehtinyt esittäytyä. Finn McMissile, Brittien salainen palvelu. Martin hidauspalvelu. Ensi kesänä Tarvitsen apuanne. Mitä? ajetaan kilpaa ympäri maailmaa. Tomo, arigato! Tervetuloa kansainväliseen terminaaliin. Ei taas! Luvassa on enemmän jännitystä. Kuule, tää ei oo Syylari City. Öljyvuoto, hätätapaus! Anteeksi, Eidot! Enemmän vaaroja. Tuolla se on! Ja enemmän seikkailua kuin koskaan ennen. Mortti! Mä autan sua niin kuin sä aina autat mua! Useita hyökkäjiä lähestyy nopeasti. Oho, on tää niin muevata. Autot 2. Osaan mäkin karate. Et voi olla tosissasi. Tulossa